Moni pelkää tekoälyä ja se on aivan oikein, jos nimittäin et tee mitään, olet myöhästynyt oppimisesta ja kilpailija vie rahat. Sitä on aiheellista pelätä. Viisas hyödyntää nopeasti tämän suuren murroksen luoman mahdollisuuden. Ajattele yrityksesi palvelua tasoa kuin hotellien tähtiä. Millä tähtiluokalla haluatte olla? Jos valitset liian korkean tähtiluokan, hinta nousee ja asiakasmäärä saattaa tippua. 4 ja 5 tähden hotellin ero on tietenkin palvelutasossa, mutta tekoäly voi hämmästyttävän osaavalla luovuudella listata sellaisia asiakkaiden tarpeita, joita ei kilpailija ettekä itsekään ole vielä ymmärtäneet asiakkailla olevan. Valitse niistä parhaat ja tuotteistanne. Silloin luot kilpailuedun omalle tähtiluokallesi. Tekoäly rocks.